Mikä paikka, Einari, tämä on? Missä Tämä olemme? on minun tietääkseni, ja minkä olet kuullut yleensä ainoan nimen, se on Suninmaja. Ja tässä on asuna aikoinaan joskus varmaan 1800-1900-luvun vaihteessa Pekka Suni ja Anni ollut sen avovaimon nimi. Niin kuin suspari ollut tässä. Ja ne oli kalastelleet ja pitäneet jonkunmoista havu seinämme tuossa ja oleskelleet aika pitkät kesät ja aina syksyyn asti, muikun pyyntiin asti täällä. Ja sitten kerrotaan sitä, että se Anni oli ruvennut motkottamaan tuolle miehellensä, avomiehelleen Pekalle tuolla souvellessa, niin siinä oli käynyt niin, että Pekka oli pannut narun Annin kaulan ympäri ja puntana sen tuonne torpakkoon Juojärveen ja uittana vähän aikaa perässä ja sitten nostana sen kylmettyneen Annin ylös ja oli kysynyt, onko Anni vielä tuhma? En tiedä sitten. Kai se oli ollut kiltti sen jälkeen.